Helen Sharpe on poikkeuksellinen taiteilija kaikella tavalla. Voisi sanoa, että häntä pidettiin ihmelapsena. Tässä vaiheessa mä ajattelin, että mä voisin sitten julkaista, ketkä näyttelee. Ja tää on maalattu Helenen omakuvat. Ja häntä näyttelee Laura Pirni. Voit tulla, Laura, tänne. Ja sitten Einar Reuterin taulu tässä. Ja Einar Reuteria näyttelee Johannes Holopainen. Tämä on mulle unelmarooli päästä työskentelemään Lauran ja Antin kanssa. Se, miten mä päädyin Helenen rooliin, niin se oli tavallaan semmoinen vähän niin kuin hiipivä tie, että jostain se ajatus oli jo tullut, että ihan kun mä näyttäisin vähän Heleneltä tai joltain sen maalaukselta jossain tietyssä kuvassa. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun varmistui, että mä oikeasti saan olla Helen, niin tietenkin se oli tavallaan semmoinen yksi unelmien rooli. No tänään me laitettiin sille tämmös 3 silikonipala ja mun mielestä ne 3 on niinku parhaat, että nyt se jää näin. Meillä pitäisi vielä niinku fiksata ja checkata ja laittaa ne niinku täydelliseksi. Mitä enemmän mä oon lukenut ja tutkinut Helenä, niin sitä kiehtovammaksi ihmiseksi se mulle muuttuu. Se on ihan käsittämätön, miten niin kuin voimakas ja vahvasti omaa tietään se on uskaltanut mennä siinä ajassa, missä naisia ei oikeasti kannustettu. Kun katsotaan tämä, miten tuo suu on herkkä. Niin. Mulle oli erittäin tärkeää tavata Lauran. Ja mun pitää sanoa, että mä en usko, että parempaa Helenää voisi löytää. Hän on sielukas, hän on älykäs ja sitä paitsi ihmeellistä kyllä, hän muistuttaa ulkoisesti myös hyvin paljon Helenää. Tämä on sen takia ihan loputtoman kiehtova rooli, koska sitä materiaalia on myös niin paljon, on kirjoitettu niin paljon kirjoja ja on ne kaikki taulut. Se on niin kuin ihan loputon, ihana varasto ammentaa ja katsoa tauluja, sitä kehitystä, minkä se on mennyt taiteilijana ja kaikkea. Nyt musta tuntuu, että mä oon tosi rakastunut siihen ihmisenä, se kiehtoo mua tosi paljon. Silloin kun saa tiedon, että sä oot saanut tämmöisen upean roolin, niin se ensimmäinen tunne on onni ja niin kuin kiitollisuus ja riemu ja näin. Ja sitten se kauhu tulee tosi nopeasti sen jälkeen, kun pitää sillä, että apua, miten mä teen sen, mistä mä lähden liikkeelle. No tässä on palettiveitsillä varmaan levitetty tämä. Niin, koska tohon jälkeen. Helenen roolissa ne ensimmäiset kauhukokemukset oli siitä, että apua, tämä on tavallaan koko maalaustaideasia, josta mä en oikeasti tiedä, mitä mä en osannut. Siinä vaiheessa piirtää kukkasta, mistä tunnistaisi, että se on kukkanen. Joo. Ja sitten tähänkin mä ehkä hakisin vielä vähän enemmän niin kuin hohtoa. Se, mikä on ollut ihan mieletöntä, että mulla on ollut opettajana upea taiteilija Anna Retulainen, jolle mä kerroin suoraan, että tilanne on tämä, että oikeasti ei ole mitään, mihin, niin kuin mitään pohjaa, miltä lähtee. Ja Anna oli vaan sanoi, ei se mitään, tietenkin, sitten vaan aloitetaan. Ja se vaan opetti mulle, että ei ole mitään virheitä, ei pidä pelätä, vaan pitää vaan ruveta niin kuin roiskimaan ja olla rohkea. Ja jotenkin mun mielestä se oli jo isoin harppaus, että mä uskalsin ottaa siveltimen, laittaa siihen väriä ja vetää viivan. Laura on nyt jo useamman kuukauden maalannut, niin silloin myös sanotaanko tämmöisiä samanlaisia otteita ja semmoista niin kuin rajuutta ja tällaista, mikä niin kuin ikään kuin kuuluu tähän prosessiin, millä lailla Helene on maalannut. Eikö toi viiva on niin kuin ihan poikkeuksellinen se hieno, minkä sä oot saanut aikaan? Kukas te olette? Onko tuskallista katsoa omia töitä? Kömpelöitä. Voisin jäädä tänne yöksi ja korjata pahimmat virheet ennen kuin näyttely taas aukeaa. Olet oikeassa. Mennäänkö heti ostamaan lisää maalaustarvikkeita? Minä jään seuraksenne. Onneksi mä tiedän, että mä oon valmistautunut tosi paljon. Mä oon tosi pitkään lukenut, maalannut, puhunut eri ihmisten kanssa. Että mä oon valmistautunut, mutta silti aina ennen kuvauksia just tulee se paniikki, että apua, ehkä mun pitäisi vielä sitä enemmän, vielä se viimeinen yö vielä jotenkin lukee 1000 kirjaa. Ja Helena kärsi lonkkavammasta, mikä sille tuli. Se oli 4-vuotias, kun se kaatui ja sille se lonkka operoitiin väärin ja siitä ei semmoinen elinikäinen vamma, niin sitä on haettu eri keinoja. Niin mulla on sitten semmoinen niin kuin jalkatuki, joka vaikuttaa mun kävelyyn ja siitä aiheutuu semmoinen tietynlainen ontuminen. Mähän en voi väittää tietäväni, mikä oli Sharpekin arvomaailma tai minkälainen se oli ihmisenä. Nämä on kaikki mun tulkintaa ja se on myös mun tulkintaa muiden ihmisten tulkinnasta hänestä. Mutta kyllä mä koen jonkunlaista semmoista
yhteyttä monissa asioissa siihen Heleneen tai siihen mun tulkintaan Scherfbeckistä, mikä on, mutta se on vaikea just sanoa, kuka hän oikeasti oli, sitähän me ei tiedetä.